program was renting SUVs to transport them. Menestyvä amerikkalainen liikennäinen perusti muutama vuosi sitten ARSU-nimisen hyväntekeväisyysjärjestön, joka markkinoi köyhien afgaaninaisten tekemiä mattoja eri puolille maailmaa. Kertyneet varat käytetään afgaaninaisten ja heidän perheidensä aseman perustamiseen. Good morning and welcome to our show, Connie Duckworth. Good morning. It's a pleasure to be here. Good morning, and it's a pleasure to have you here. Thank you. Let's start with women's situation in Afghanistan. What is it like right now? It's extremely difficult. This group of women, I believe, is the most abused on the face of the earth. And yet they are back, they are trying to resume a normal life and trying to raise their families. Naisten tilanne Afganistanissa on Connie Duckworthin mukaan erittäin vaikea. Hänen mielestään afganistanilaiset naiset ovat ne naiset, joita maailmassa kohdellaan kaikkein huonoimmin tällä hetkellä. Ja tästä huolimatta he pitävät pintansa ja yrittävät siellä elää normaalia perhe-elämää. How did you come up with the idea to create ARSU? I'm a businesswoman by background, and so I see the world through business. So I felt that the most ready help we could provide was to have jobs and steady income. Hänen perusteensa sille, että hän aloitti tämän hyvän tekeväisyystoiminnan on se, että hän on bisnesnainen ja hänellä on myös bisnesnaisen näkökulma asioihin. Ja hänen mielestään paras tapa auttaa ihmisiä on luoda heille hyvä elinkeino, joten he voivat ansata palkkaa. So tell us, how does ARSU operate? We started very small with about 50 weavers employed, and now we have over 700 in 10 rural villages. And we provide the women with a fair labor rate plus benefits, social benefits of education and healthcare. And this has changed their lives. ARSU lähti hyvin pienestä liikkeelle, että aikoinaan ARSUn töihin, eli mattoja tekemään, palkattiin 50 ihmistä. Nyt määrä on jo 700 ja nämä ihmiset toimivat 10 eri kylässä. Ja ARSUn toimintaan kuuluu se, että maksetaan näille naisille palkka käteen sitten ja myöskin siihen kuuluu myöskin erilaisia etuja, sosiaali- ja terveysetuja. Now here in Finland we hear that you have met some Finnish designers. Do you have news for us? Yes, very exciting news. We have just started to reach out to iconoclastic designers. We have Zaha Hadid in London, a famous architect. We have Thomas Schues from Germany. And as of just this week, with this visit, we have Stefan Lindfors, who has agreed to design a carpet for ARSU, a modern carpet. Nyt Suomen vierailullaan Connie Duckworth on tavannut Stefan Lindforsin ja neuvotellut hänen kanssaan siitä, että Stefan rupesi suunnittelemaan heille mattoja, joita sitten nämä afgaaninaiset toteuttaisi näitä Stefanin kuvioita. Hän on matkustanut eri puolilla Eurooppaa ja tavannut hyvinkin nimekkeitä näitä designereita. Okay, my turn, is it? So, let's talk about ARSU and its concept, its business idea. ARSU requires that the carpet weavers follow certain rules. What are they? Yes, there are rights and responsibilities to weave for ARSU. We go into villages where the women are skilled, highly skilled, but destitute with work typically for a very exploitative chain of middlemen. ARSU, in effect, becomes the middleman, and we disintermediate all of those other people who take all of the profit and leave the women with very little. ARSUn kutojilla on tiettyjä sääntöjä, heillä on oikeuksia ja velvollisuuksia ja ARSU käyttää erittäin taitavia naisia afgaanikylissä ja heidän ongelmansa on tähän asti ollut se, että on monia ihmisiä, jotka vetävät tavallaan välistä heidän käsityönsä hedelmiä. ARSUsta tulee tämä ainut ihminen tai operaattori, jonka kanssa he toimivat ja he pitää huolta, että tämä hyväksikäyttö loppuu ja naiset saavat myös heille kuuluvan palkan. When you compare yourselves to the larger aid organizations that are operating in Afghanistan, how do you differ from them? We have a very different progressive economic model. We are very grassroots based.
we work from the assumption that we have no preconceived ideas. It's bubbled up from the bottom from what the people are requesting and need rather than imposed from the top down. Hän kertoo siitä, että ARSU eroaa monista perinteisistä hyväntekeväisyysjärjestöistä sillä tavalla, että se toimii pelkästään ruohonjuuritasolta käsin. Ei tuoda ideoita ihmisille, vaan mennään ihmisten keskuuteen ja löydetään sieltä se, millä tavalla on järkevää auttaa. Well, how do you exactly make sure that the money goes where it belongs to? These carpets are quite expensive. This one over $2,000. How do you make sure that all that goes back to the women? And this is another differentiation from many NGOs. We have very careful data tracking and very careful monitoring and evaluation. We track and observe payment of women. We have local staff, all local staff, and they are from the people and from the correct tribe, and we monitor everything very closely. Anna tässä kysyä, että miten varmistetaan se, että rahat menevät nimenomaan näiden mattojen tekijöille, ja Connie Duckworth tässä vastasi, että he valvovat ihan todellakin hyvin tarkkaan sitä, että miten raha virtaa ynnä muuta, ja hehän palkkaavat paikallisia afganistanilaisia hoitamaan näitä asioita, mutta aina on enemmän kuin yksi silmäpari seuraamassa sitä rahaliikennettä. So you have founded this aid organization. What kind of difference can you see that it has been able to make? It's extraordinary, the difference. When we began 3 years ago, the women were 100% illiterate. We require they attend classes because in exchange for higher wages, they must put their children in school and attend classes. Now, where women used to thumbprint for their bonus money, they now can write their names. We have one woman who said learning to read was like a blind woman getting her eyes. Anna kysyi tuossa, että miten ARSU on vaikuttanut siellä näiden naisten elämään, ja Connie Duckworth vastaa, että silloin kun he ovat tulleet joihinkin kyliin, niin melkein kaikki naiset siellä ovat olleet lukutaidottomia. ARSU vaatii, että he käyvät koulua, oppivat lukemaan ynnä muuta, näin saavat itsenäisemmän aseman. Ja eräs paikallinen nainen oli sanonut, että kun hän oppi lukemaan, se oli ikään kuin hän olisi ennen ollut sokea ja nyt vasta näki ympärilleen. Vaikuttavaa. Thank you very much, Connie Duckworth.